Kielistävät todellisuutta, määrittävät merkityksiä, luovat yhteyksiä, välittävät viestejä, vääristävät väistämättä ajatuskulkua. Pätikko ja mielen mainokset, sulkuviihde on yhtä kuin väkivalta, sulku-uutiset, sul sisä, mikroaalto, uuni ja telkkarimuusi, jep, uutisen, tuntia unta ja uusiksi, get set, ready, go, päälle teli ja sama tulva kohinaa, helppo ohittaa, pitää ehti toimittaa, kulutustoimintaa, mainonta helpottaa, kaupassa poimintaa, rauhassa voiskin vaan poistaa toimivaa, poistaa toimimattomat lait, sakko tarpeettomat sain, moni joka ei harmia kellekään tuottanut lain, tuottaispa kai, toi joku sen sentti sen yhteiseenkin kassaan, ihminen on arvokas jo, siitäkin syystä passaa, rauhaa eteenpäin. Sanat saavat aikaan paljon asioita, jotka voivat olla pelkkiä tyhjiä rasioita. Tulkinnat sanoista saattavat olla vääriä, silloin on aika kääriä. Ei kaipa sääliä, mieluumminkin tukea. Enemmän kuin silmä tapaa, on mitä löytyy silmän takaa. Sillä aikaa kun pää puhuu, et erota vale takaa. Haluut hyvää safkaa, mahaa, sot valitsemaan vapaa, mut ei mäkin todellakaan. Mut monella tapaa, sitä pakataan samaa paskaa. Tuulet nimessä pamahtaa, eikä jäljellä ole vaihtoehtoja. Luukut suljetaan, tuuli Helsingissä ujeltaa. Kylmillä kujilla alustasta tai toi reunoja. Harvoin neuvoja, hyviä koulukirjoista saat. Mitä tulee muutamaan asiaan, uuta vaan vääryyteen kahlet irroittakaa. Tai kohtalle ei oo varmaan edes kirjojakaan. Noi raunio tossa oli ennen kirjasto, sit sinne tuli hinnasto, nyt sitä ei enää oo. Kirkas otsikko lööpis, kirkas otsais sille kirkku kirkkaan keltaisena verilöylyn. Jos ei vastausta heti löydy, niin kato kulman takaa, sielt saattaa löytyy 1000 sanaa, mutta vaan murto-osa niistä totta. Kututa puhuttavaa, katoin eilen TV, se oli puudutavaa puuhaa. Luukuttakaa, murhatkaa, miten sanat voivatkaan tappaa. Mielenkiintoni taas. Sanat saavat aika paljon asioita, jotka voivat olla pelkkiä tyhjiä rasioita. Tulkinnat sanoista saattavat olla vääriä, silloin on aika kääriä. Ei kaipa sääliä, mieluumminkin tukea. Sun elämä on frontti, oikeesti joku hajotti sun mielen ja pakotti sut muotiin. Et voinut mennä silleen kun sydän ois sanonut. Sä ajattelet itse alas, sun sielu on vajonnut. Mielen taapää tekee kepposiaan, intuitio haudattu leposiaan. Mä luulen et sä oot down, se on vaan mielentekosia. Sun pitää avata sydämen seppossa selälleen. Silleen sun sielu saa valoo, etkä enää pelkää teet itsellesi rakkaudellisesti ja totuudellisesti. Kun avaat silmäsi, tutkit mieltäsi ja otat ne väärät rokuttesi. Annat niille huutii hornaa helvettiin. Uusi horisontteja maisemii, enkelit, taiteet, luovuus, mikä se onkaan, joka mua parhaiten ohjaa. En anna kenenkään tai minkään pitää mua alhaalla, se olen minä. Minussa ja meissä on voima. Muista, että ajatukset voivat manifestoida tapahtumia tai asioita, jotka ilmentyvät esim. Pelkoina. Se on se roina, joka ois hyvä olla poissa. Silloin voit loistaa ja pystyt rakastamaan myös toista. Nouset varjoista, parannut haavoista vaaroissa. Näet mahdollisuuden irti vanhoista samoista ajattelutavoista. Voit poiketa kaavoista samaistumatta mieleen, joka tähtää aina tulevaisuuteen. Tartu hetkeen, sydämen ääneen, siitä kyllä se lähtee. Ajatusten voimaa voi pitää alhaalla tai toimia nostattajana. Tasapainoa intuition ja järjen välillä. Ajatuksen voimaa voi pitää alhaalla ja toimia nostattajana.